Sen de ilaç hatta bunu ver hala bence. Spike down B. İyi bitti. Last player standing. I'm out of here. I got spike. Sen sä kannattaa sen peruuta ottaa sen spikein, kun takaa kuulua kävelyä häntä. Miksi sun piti muun valkkaa siihen? I will never understand, mut ok. Siis on niinku tyylipisteet, mut minun auto. Star points. Always the star points. On kivat nää jalanjäljet, jotka jää kun juoksee. Mut sä et nää omii jalanjälkiä. Ei näkään, mä voin seuraa sun jalanjälki. Ota kuva. Saatana, saatana. Oho, ihan väärä nappi, sori. Ai vittua, mitään vittua. Olkaa hyvä. Mulla on! Vittua! Ah! One enemy remaining. Oh no! Se on jossain siellä saitella. Ai persi, tappo mut. Oho. Rude. Olikin tossa. Juokse kovempaa. Go, go, go! Run! No mä oon pelat vaan, mä oon. 30 seconds left. Spike planet. Voitko sä pelaa tää kerran viikossa vähintään? Miten mä pelaan tää kerran viikossa? No replication. Meni ylös. Hei meni. I'm out of here! Mitä vittua, se ei voi hyppy, tässä ei voi hyppy. Niin, mitä vittua? En mä tiedä mitä toi. Ei voi mennä. Ei voi kato painaa sitä. Tautsia. Mä lähden niin. Ultaa. Aha. Häki. I'm out of here! Mä menen täältä sulle. Kaikki vaan. Oh no, sieltä 10 meni tänne kaks. One enemy remaining. Reikä. Vittu mä säikähin. Mitä vitus mun ulti lähti tossa? En mä ehtinyt sitä käyttää. Mitä se on? Sitä jossain, että se on tuo ylhää varmaan. Saanko mä eissi? Tappoinko joku tää kierroksia? Jonku? Mitä? Minä haidekin. Okei, okay, no mä tapoin 4 sitten. No voi kökkö. Miks ei ulti tapois saa yhtään noit ulti orbei lisää? What the heck, ja sikakusetus. Koska mun mielestä Brimmi saa ainakin takas ulti tapoista. Ulti takas. Se varmaan katsot, kun sä saat sen jälkeen. Kusetusta tuollain. Miten mä katon? Mä näen. Älkää jääkö siihen! Ok, jääkää siihen. Ottakaa se spike! One enemy remaining. Kuolen tohonkin. This way. No niin, spike roo. Spike planet. I'm out of here. Found
Hei, mä en tuu saamaan. Nice. What the heck? I'm out of here. Mä oon tappanut yhden. Mäkin. Hei, niillä on joku, joka tappan nolla. Hei, tämä nyt mun paikkaa, sakkeli. Ei, kun mä vaan halusin liukua siitä alas siitä. Niin. Katsotaan, kuitenkin tälleen. Mä veikkaan, että tulee Rashebi! Näin. Mä kuulet kerran. Lintikajo! Lintikajo! Asse. Ai se pamahtaa pommi. Niin. Granaatti. Spike down A. Take this. Watch out. One enemy remaining. Se vittu laittu valli just silleen, että mä en näe sitä. Vittu, mua on niin vähän helttiä. Miten me riittii tämmönen 4v2 tilanne taas? En tiedä, mä olin jo kuollut. Koska se on niinku hyvä syy. Mä en ollut mukaan siinä 4v2 tilanteessa. No se on jo totta. Ja no kaikki joo, mä sen... juoksintelin vaan ympäriinsä. Cause it makes me happy. Vois pelkää kyllä pamauttaa sitä päänsä. What the heck? No, it makes you happy. Mun kaks headshottia. Did it make you happy? No. I'm sad. Se osti Stingerin. Mitä? Voi vittu, Ruusukin osti Stingeri. Mutta tapoin jo yhden. Mitä vittua? Mä osoin siinä alhaalla. Mä en jumii siihen. Mä ihmettelin, että mitä tapaa. Mä en jumii siihen tyyppiin. Oh my god, tapoit siinä lyhyen. Näytä, voiko tapa toisen. Joo. Se tarjoutuu sulle. Fight till the end, no matter what. Hei, ulti. Ulti, mä... Lintikkajo! Niille ei ulti, eli ne ei voi ulttaa mua heti tässä alus. Which is good. Quick speed. Eiku, quick speed. Here we go! Many enemies, here we go! Here we go! Ei perse, kun täällä on näitä paskoja, en mä pysty tekemään mitään. Mitä vittu? Ampui ihan vitun noin. On kaksi kertaa päähän. Phantomilla. Oho, vittu! Atletia. Saatana kaikki paskat. Ampu mua kaksi kertaa päähän. Mitä sä ampu mua kaksi kertaa päähän? Match point. Ne on ottanut niitten cheatit päälle. Utettaja. Sutus. Ok, one thing I have learned on, että ei saa jäädä tuonne kabiin reissei vastaan. Varsinkin ne nyt kaksi ultia, sinne kuolee. Eli mun pitää ottaa short kiinni. Here we go! Peli joku...
planted. Vittu. One enemy remaining. Meillä on kaikki jotkut operaattorit. Ei twerk. Mä tapoin kolme. Sudden death. Listen up. Kill them before they kill us. Nyt niillä enää ultii, eiks vaan? Joo. Sitten on viisi, meillä on neljä. That's cheating. Kun on tehty silleen, että tarvii kolme. Saa sen. Tulis nyt tänne B:lle uudestaan. Let's go. Ei hiljainen. Kaikki on hiljaista. Täällä ne on! Enemy A. Alla ne on. Oi saatana, jo varmaan joku hengaili tossa saatana. Viemärissä. Päädy kaikkeen. No voi mitä paskaa. Vittu. 2v3. Paskalla ja ratsastuksen SM-kisat siirtyy Porimattilaan. Jep. Spike planted. Attackers win. Yes, that's... Attackers win. Vittu paljon korkeampi. Mä menen vessaan. Tapoin neljä senkin kökköpäät. Eskalaatio.